Okei, moikka vaan kaikille! Ja tänään mä teen vähän erilaisemman pakettien avauksen. Elikkä mä teen tänään sellaisen pakettien avauksen, missä mä avaan kaikkia mahdollisia paketteja, mitä mä vaan löydän Fifasta ja kaikista muistakin mahdollisista peleistä. Joten tässä tulee toivon mukaan ainakin hauskaa, jos mä saan hyviä paketteja. Mutta joo, eiköhän aloiteta. Ensiksi mä avaan totta kai ihan vaan Fifasta päkkejä. Mulla on täällä joka maanantai saatavat paketit. Elikkä mulla on nyt täällä 2 gold packia, 2 Jumbo Premium Gold Packia ja sitten tällä ei Game of the Week -paketti. Kuka olet sinä? Kuka on tuo? Mut siis joo, mulla on täällä 4 pakettia. Eli 2 Gold Packia, 2 Jumbo Premium Gold Packia. Tästä tuskin tulee mitään. Ei tuossa raree. Sitä ei tuu raree. Mikä ei oo kyllä yllättävää. No niin, nyt saatiin ne huonot paketit pois alta, mitkä mua ei edes oikeastaan kiinnostanut. Nyt ei Jumbo Premium, 2 Jumbo Premium Gold Packia. Tästä ihan kiva saadakin jotain. Täällähän on niitä päätty kloori-pelaajia, niin sellainen kiva saada, mutta tästä ei ainakaan tuu sellaista. Tästä tulee mangala. Mä en ole varmaan ainoa, jolla nää ennakkotilauspaketit on aina jo hirveetä. Siis näistä ei koskaan tuu mitään hyvää. No niin, ja sit vielä viimeinen paketti. Antakaa nyt edes taulut. Partey. Okei, mä annan vielä Fifalle yhden mahdollisuuden, eli mä vaan 2 Rare Gold Players Packin. Näistä tosi moni on saanut aina hyviä pelaajia, mä en oo ikin saanut tällaisesta hyvää pelaajaa. Yes, taulut. Saatiin sen tää taulut tähänkin. Ranska, GK. Boom! Hugo Lloris! Yes! Toi on tosi hyvä! Niinku 2 Rare Gold Players Packis, toi on ihan loistavaa! Tää on silleen, että sit tulee Veskaso varmaan Mandanda, ehkä hyvä säkällä Ruffier, todennäköisesti joku semmonen, mut sitten Hugo Lloris, tuo on ihan loistava. Se oli semmoinen paketti. Siirrytään seuraavaan. Okei, seuraavaksi me avataan sitten vähän retropaketteja. Mun Xboxilta löytyy jostain syystä FIFA 15 asennettuna, niin mä avataan nyt FIFA 15 muutama paketti. Elikkä tähän on siis se FIFA, missä mulla oli ihan hullu klubi. Kattokaa nyt tätä. Ja hauska juttuhan tässä on se, että kattokaa kuinka paljon Messi maksoi. What the fuck? Tässä Fifassa oli ihan älyttömät hinnat. Mulla on muutama Fifa-pointsi, mä en halua tuhlaa vanhan pelin kauheasti, joten avataan pari pakettia tästä. Harmi, että ne on vaan 7,5K pakkoja, niin näistä tuskin tulee mitään. Saadaan Hatem Ben Arfa. Ihan mielenkiintoinen, oliko sillä tässä 5 tähän skillit? Oli. Sitten vielä toinen paketti. Oikeastaan mulla jää varmaan coinsseja vielä kolmanteenkin pakettiin. Eli me pystytään vaan 3 pakettia. Mä tykkään tästä back-animaatiosta, tää on hieno. Ei yhtäkään rare-pelaajaa, saadaan trainingiä. Näistä oikeesti saa coinsseja, mitä hittoa. Antakaa jotain siistii. No me saadaan kovaa sit, ihan mielenkiintoista nähdä silleen, että millaisia kortteja joskus aikoina oli. Et aika kovat statsit, että 83 pace, 86 dribbling ja 83 passing. 77 tosiaan non-rareille, niin noi on kyllä ihan huikeat statsit mun mielestä. Siirrytään sitten seuraaviin paketteihin. Okei, seuraavaksi tavataan NR-paketteja. Mulla on täällä tullut jotain random paketteja, avataan nyt nää, mä en tiedä mitä näistä saa. Ehkä mä haluan avaa kunnon paketteja, enkä tällaista roskaa. Okei, eli mä päätin, että mä avaan 2 tällaista halvinta Movember-pakettia. Mä en halua tuhlaa liikaa rahaa tähänkään peliin. Sen myötä mä pystyn avaamaan yhden tällaisen bronssi plussaan. Tää en tee mitään väliä. Katsotaan sairaanko liikatella. Mitä? Onko tää informi? Tää on ihan erilainen kortti kuin noin muut. Tai sit tää on vaan eri liigasta ja mä tiedän. No niin, katsotaan mitä nyt tulee. Karvainen paketti. Silki karvainen paketti. Me saadaan Chaka, Eriksson, sopimus, Oilers, Goku Goski, toi mulla on jo, Sutter, ei nyt tuu mitään ihmeellistä. Rick Nash oli paras, mikä näistä tuli. Toinen Movember-paketti. Novemberin kunniaksi avataan Movember-paketteja. Rug. Nää tehdään vaan näin. Mä ehtinyt nähdä. Nice! 87 Anze Kopitar. Ton täytyy olla hyvä. Eiks toi oo hyvä? Ton täytyy olla hyvä. Se ei ollut kovin hyvä. No niin, noin seuraavat paketit mitä mä avaan, niin on Pro Evolution Soccerin tällä kännykkäversiolla, koska mä en rupea ostaa sitä oikeeta versioa yhtä videoa varten. Mutta joo, tässähän packit on tällaisia agentteja, ja mä en ihan
tiedä tarkalleen miten ne toimii, mutta ainakin jossain edellisissä pesseissä hän niinku sitten siihen tuli sellaisia palloja ja sitten sieltä pallosta tuli jotenkin se pelaaja. En mä tiedä, mä oon ihan kujalla tässä. Mut joo, mä oon saanut jotain aloituspaketteja tähän pessiin, joten avataan nää. Elikkä tässä on Barcelona kick-off. Katsotaan mitä tapahtuu, kun mä avaan ton. Joo, tää tulee näitä palloja. Come on. Kultane. Mä en tiedä, onks toi hyvä. Andre Gomez. That's not good. Barsa huonoin pelaaja. No ei se oo huonoin pelaaja, mut se ois voinut olla paljon parempikin. Okei, seuraavaks me saadaan avata tollai Dortmund. Samanlainen. Katsotaan mitä täältä tulee. Niin, antakaa musta pallo. Mitä käy, kun sieltä tulee valkoinen? Okei, sieltä tulee vielä huonompi. Eli sieltä tulee Philip. Sitten mulla on vielä Liverpool paketti. Tätä mitä täältä tulee. Nyt antakaa musta, please. Nope. Ei. Sitten tulee harmaa taas. Harmaa on aina huonompi. Danny Ings. Okei, mulla on vielä yksi paketti. Se on joku Beckham. Oliko tää niinku David Beckham vai hän? Ai siitä ois voinut tulla Beckham, okei. That's bullshit. Mikä se on? Seuraavaksi mä avaan tämmösiä Road to Russia paketteja. Elikkä nää on tämmösiä keräilykortteja. Mä oon tehnyt näistä ennenkin pakettien avauksen. Nyt mä avaan näitä uudestaan. Mä ostin kaksi tämmöstä. Ja sitten kun mä ostin sen, niin mä sain mukana tällaisen, mä en tiedä näkyykö tää hyvin, mutta tällaisen limited edition Rakititsin. Joten joo. Tota noin. Mitäs mä sain nää auton? Onks mun saksii? 6.5 hours later. Kuka toi? Onks toi John Stones? Joo, sitten Gary Medel. Mä en tiedä kuka toi on. Kuka toi on? Jimmy Durmas, okei. Okay. Tää on joku romanialainen ihan turha. Onks tää suomalainen? Joo, mä saatiin suomalainen. Sauli Väisen, mä en tiedä, että se on suomalaisiakin. Suomi mainittu torilla tavataan. Täällä on muuten joku kiiltävä, mikä näkyy mua kohti. Mä en oo nähnyt vielä sitä. Mikä se on? Arjen Robben! Mitä se tekee näissä? Ei Hollantikaan kisoissa. No niin, sitten toinen paketti. Elikkä siitä tulee Thomas Lahm, Juan Cuadrado, kuka tää on? Chagoyev. Ai, nyt ei tuu hyvää. Hyviä. Oh, Hummels. Itse asiassa tää on kyllä aika kova. That's what she said. Okei, sit viimeinen juttu, mitä me avataan tässä videossa, niin on S-arpa tai mikäli arpa tää nyt on. Kumminkin veikkauksen tollain. Massi, arpa. Ai että mä oon tästä hypeis. Avaan tosi harvoin mitään tällaisia raaputusarpoja. Joten tää tulee olemaan mielenkiintoista. Mun voittonumero on 17. Näyttää siitä, että mä en saa mitään. Elikkä kuten näette, tossa on 17. Kumminkaan noista ei mikään oo sama numero. Tän takia mä en tee yleensä osta arpoja. Tota noin, siinä nyt on kaikki paketit, mitä mä nyt keksin. Mä yritin avaa myös Topskikillä, mutta jostain siis mun kännykän kuvausohjelma kusi, joten mä en siitä voinut tähän videoon laittaa klippejä. Mutta joo, jättäkää tykkäys, josta piditte tällaista vähän erilaista ideasta. Jos ette ole vielä tilannut mun kanavaa, niin tilatkaa ihmeessä. Mun tavoitteena olisi saada 12 000 tilaajaa ennen vuoden loppuun. Se olisi tosi siistiä, jos mä saatais se toteutettua, mutta joo. Se on sit seuraava video. Moi moi! Fuck your ambiance. They call me Lox. Hi Lox. Kenshin's that you fucking with me? Probably not. Probably not. Ninja shit. Ninja shit. Karate chop. Karate chop. Like weak pallbearers. Body shot.